Jättäkää ihan hetki, no niin. Joo. Se oli kyllä hetki. Valmiina! Ota siinä. Valmentajakommentit maalivahtien otteista tänään. Hyvältä näyttää ja sanotaan, että kokemus näkyy tolkki tuolla vanhojen parrujen päässä. Aktiivista peliä varsinkin mailalla. Melkein yhtä hyvä kuin Olkinuora eilen puoliväliä. Valmiina! Postgame-haastattelussa Tommi Tikka, miten näkisit, että mitkä oli syyt, minkä takia tänään murska voitto paidallisille? En mä tiedä, pelattiin vaan jonkun verran kovempaa kuin kaveri. Kaveri oli vähän uninen tänään. Oliko teidän maalivahti millaisessa iskussa? Oli kyllä, tolkki oli ihan jäätävässä iskussa. Oli myös viime pelissä, siitä pitää kyllä antaa krediittiin kaveri. Haetaanko tästä jotain malleja sitten talveen varten? No ei, tuota meininkiä, että ei tästä oikein muuta saa irti, mutta se, että se asenne ja se meininki, niin se pitää pysyä. Se meni ainakin laidoissa aika kuva. Ajoittain.